hän valkkaisi kipalee. Että tämä oli tämmöinen yhteistyö taas. Onko teillä paljon sellaisia levyjä, joista niin toinen dikkaa? Tai puhutteko te keskenään yleensä musiikista? Puhutaan. Ja no, siis on meillä yhteisiä suosikkeita aika paljon. Ja aina kun tulee uusi löytö, niin kyllä se heti toiselle esitellään. Mitäs teillä on muuten? Esimerkiksi kun levy tehdään, niin onko teillä studios, stereossa joku? No onhan meillä monestikin. Jotain referenssejä vai? Joo. Mutta välillä on semmoista, että sitten toinen niinku halusi tehdä jotain ihan erilaista, tai sitten toisen referenssi on sillä, että ei vittu missään tapauksessa. Mutta sitten aina pitää niinku miettiä, että mitä se on, mitä hän tästä niinku haluaisi, tai mikä se ominaisuus on tässä. Et kun, tai että tavallaan niinku referenssissä on niin monta asiaa, mitä voi niinku haluta, niin kuin tuli taas. Haluaisi, että voisi olla pelkkä tunnelmakin, tai se voi olla joku soundi, tai se voi olla joku vaan energia tai lyriikka tai se, niin monta asiaa. Nyt mietittekö te jotain niin kuin albumin kokonaisuuksia, että onko se joku sellainen, että tämä pitää, kyllä te varmaan mietitte siellä studiossa, kun toi tulee pakkaan tämä niin kuin levy olla lopusta loppuun, että ei vaan biisi biisin perään vaan. Vai onko se Jori, joka sitä miettii? No joo, sitten niitä loppumetriä, mutta alus just tosiaan niin kuin käydään läpi niitä aina, mitä ollaan kuunneltu ja vaihdetaan niitä. Ja ihan ekasta levystä alkaen on ollut selkeä, että ollaan puhuttu aina Interpol-kitarasta, joka on tremolo-kitaraa. Ja sitten... No, mulla oli esimerkiksi tätä levy tehdessä, niin kuin Jorika, niin semmosia ehkä enemmänkin nyt, että ei ainakaan niin kuin tällaista. Tai mitä ainakaan ei haluaisi. Että ei tarvinnut ehkä niin kuin, kuunnella niinkään nyt sit mitään niin kuin tiettyjä levyjä, niin kuin, vaan just... Kaasupohjassa. Niin, että oli helpompi vaan sanoa, että en halua tällaista tunnelmaa tai en halua sähkökitaraa. Niin. Ihan hirveän tarkkaa kuuntelee meidän pienetkin toiveet. Että tota... No nyt on merimiehen vaimossa, niin sinne Paula halusi ehdottomasti, että tulee tämmöinen oikein niin kuin orkesteritanssikohta. Ja tuossa on jo niin kuin erikseen oikein kappaleen osa tehtynä, mutta et mulla on enemminkin niitä pieniä jotain. Et otetaan vähän kurevaikutteita tai sitten mä aina yhtäkkiä innostun jostain pienestä nokkahuiluäänestä jostain tai jotain, mitä hän sitten lisäilee sinne kiltisti. Mutta et esimerkiksi Oossele jossain mun oli alun perin vähän erilainen. Se oli enemmän semmoinen keane. Ja sitten mä ihan niin kuin soitin puhelimella Jorille ja sanoin, että tee sitten semmoinen love songimpi. Siis tälleen se toimii. Sitten hän tuottaa sitten enemmän love songin kuin jonkun keane biisin. Ihana! Toi ei kyllästy ikinä. Niin, meidän kyllä itse valitsi. Aina oma musa parantunut. Mä haluaisin äkkiä vaan sanoa tosta, kun siitä, mitä mä ennen tätä kappaletta sanoin, niin ajattelen, miten ihana tilanne meillä on, että me saadaan Jorin kanssa yhdessä tehdä, kun hän on niin nero, että hänelle voi vaan soittaa tollaisen asian, ja hän vielä kykenee toteuttamaan sen. Niin. Että se on vaan... Ja te jotenkin puhutte samaa kieltä, niin se on jotenkin... Joo. Mutta mä nostan hattua hänen neroudelleen. Ja sitten semmoista ihan kuin... On mahdotonta, että joo, mä tykkään niin hirveästi siitä ratatatista, niin se nyt on mahdotonta alkaa sellaista sitten tekee kuitenkaan. No silti hän viittii semmoisen pienen vivahteen lisätä. Ja voi tehdä, mitä te lystää? Niin, siis mä olin, että miten niin ei voi. Mä itse asiassa haluaisin tehdä seuraavaksi tanssilevy. Onko teillä jotain suunnittelijaa tai tuollaista? No Mirra haluaisi tehdä rokkilevyn. Että... Tai siis mä haluaisin tehdä mättölevyn. Niin, sitä mä tarkoitan. Mä sanon aina toi tyhmän rokkivaksen mättö. Mutta kun ehkä me tehdään ensin se mättö, sit se tanssi. Mutta kun mä haluaisin tehdä sen tanssin, niin sitten me... niin pitää, jos Miran toive ensin ja sitten... No, onko se jo niinku suunnittelu vai onko se vaan tolleen niinku... Joo. Eikä mitään siis niinku kissiä. Siis tää taas alkoi niinku ennen kuin oltiin saatu toi edellinen levy valmiiksi, niin lähti taas hirveet niin, suunnittelut seuraamaan. Näihin se vähän tuppaa menee. Mut se on hyvä, koska sit kun... Mä haluaisin tehdä metallia. Ootte sitten varanneet jo studiot ja sit se on tulos kohti. No se studio on Jorin se... Jorin makuuhuone. Jorin makkari. Hän on ostanut meillä omat sängyt sinne. Ja mä oon varannut Jorin makuuhuone, joo. Terveisiä heille. Niin. Mä katson, kun mun pitää kellottaa. Kertokaa nyt jotain vielä kaikille vappumeiningeistä ja
muutenkin. No hei, kun meillä oli viimeksi nosturissa vappukeikka toissa vuonna, niin se oli niin mahtavaa, ihmiset näytti tissejä. Kyllä. Sitten ne kiipeili siellä seinällä, meillä oli ilmapalloja. Ja Olavi oli kuvaamassa, kun meidän piti, että hän kuvaisi meidän DVD:lle matskua. Mutta hän ei kuvannutkaan niinku sitä keikkaa, vaan niitä tissejä. Ei hän pystynyt, kun ne tissit niinku vangitsi. Onko se vielä no, mulla on DVD:llä, siis DVD:llä joo. Tai DV:llä, mikä se mini-DV, mutta ei ne päätynyt sitten yllättäen tähän meidän seinään, ei mahtunut. Mutta mä ajattelin, että jos mä joskus mulla on ylimääräistä aikaa, eli ei koskaan, niin mä koostan niistä jotain pistävää YouTubeen. Mutta nyt on vappu-tissit. Nyt on taas kaksi vappukeikkaa. Sitten tuli sellainen mahtava 1,5-metrinen pehmolelu heitettiin mulle. Ja sitten meidän lavalle tuli yhtäkkiä Skumpan kanssa sellainen ihme norsuäijä. Ja meillä oli ilmapalloja ja se oli sekavaa. Se oli tosi... Tämä vaan menee, kun sä sanoit, että tuli norsuäijä, niin se oli hyvä ystävämme Jussi Jaakonaho, sen naamarin takana, joka tarjoili meille ne Skumpat. Ja sitten mun piti muistaa, että mitä mä olisin soittanut, mä kysyin, onko teillä, se on semmoinen Gillian Welch. Joo. Sitä mä olisin soittanut, ja mä lähetin hänelle viestit, että apua, mikä hänen nimi olikaan, kun mä sain hänelle ne levyt lahjaksi jouluna. Norsulta. Niin näin tää menee, kato. Näin, kato. Nyt sä rupeat käsittää meitä. Niin, ainoa, mutta nyt te tuutte joskus seuraavaksi uudestaan tänne ja otatte oikeasti ne levyt mukaan. Ja joo. Tää oli kyllä erittäin kivaa. Oli. Joo, kiitos kun pääsitte ja oikein mukavaa. Ja toivottavasti nyt niinku noi keikat nosturissa niin on vielä jotenkin megaspekki tai tosi yllätyksiä täynnä. Koska se olisi aika noloa, jos siellä ei edes kukaan näitä tissejä tai... Ei tarvitse mitään tehdä, kun me aiotaan siis muun muassa soittaa Kumivirsi. Joo. Mä oon pidetty sitä vaatekaapissa ja nyt se tulee ulos. Ajattelin. No joo, mä rupesin jäin miettimään. Mut nyt viimeinen biisi. Te löysitte tuolta niinku paskalistavuuden arkistosta. Älä viitisi. Minä halusin pienenä hakea Tenava-tähteen. Niin, vuoden 91 Tenava-tähti. Ja minä olisin siis valinnut elämän juoksuhaidossa, mutta se on vähän synkkä, niin vappua kohti pannaan. Mä muistan nämä kaikki esitykset. Nämä oli VHS:llä mulla. Ja mä olisin halunnut tuohon ohjelmaan hakea, ja mulla ei ollut ketään kukaan mukaan sitä semmoisen demoa, millä sinä olisi voinut hakea. Mä en tiedä, koko mun sen jälkeinen artistiura perustuu vaan sille pettymykselle, että mä